ihme. Mä oon välillä epäillyt Jumalaa. Kun kaikki ei ole aina ihan helppoa. Ripari oli ihan mielettömän hieno juttu. Mä sain paljon uusia kavereita. Ja sieltä mä sain kiinni myös siitä, että Jumala on olemassa ja välittää musta. Ja vaikkei asiat uskomalla muutu yhtään sen helpommiksi, niin nyt mun on jotenkin ollut paljon helpompi olla. On varmempi ja luottavaisempi olla. Ihminen tarvitsee toisia ihmisiä ja ystävyyssuhteita. Ihminen tarvitsee mielekästä tekemistä, jossa hänen oma potentiaalinsa tulee hyötykäyttöön. Sen lisäksi tarvitaan turvallinen ilmapiiri ja ihmisen pitää saada kokea tulevansa hyväksytyksi juuri sellaisena kuin on. Ihan mielettömän upea juttu olisi, jos jokainen ihminen voisi kokea kunnioitusta ja huomaisi olevansa korvaamattoman arvokas jollekin toiselle. Kirkon tehtävä on huolehtia siitä, että seurakunnan alueella jokaisella on mahdollisuus kokoontua yhteen ja kokea merkityksellisyyttä. Jokaisella pitäisi olla mahdollisuus elää onnellisia hetkiä ja vaikeuksien tullessa vastaan heidän pitäisi löytää turvallinen ja luotettava aikuinen nopeasti, vaivattomasti ja jopa viiveettömästi.